No niin. Laitetaan, vilauttakaa kortit sinne, että on kaikki muuttunut siniseksi tuolta. Sieltä vielä Harria. Hyvä, kiitoksia. Aloitetaan Valkeakosken kaupunginvaltuuston kokous 13. helmikuuta 2023. Ja mennään pykälään 1. Kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus. Ja kutsutaan läsnäolijat. Joo, eli... No niin, nyt alkoi varmaan jo kuulla. Eli valtuutetuista Ikkonen Marko on poissa ja varavaltuutettuna on Notkola Juha. Muina osallistujina nuorisovaltuuston edustajista Nisula Elsa, Nyrhilä Aapeli, kaupunginjohtaja Minna Usanov, HR- ja kehittämisjohtaja Janita Koivisto, tänne on tehty pikku täky. Sitten tekninen johtaja Hanna-Kaisa Lahti-Salmi, kaupunginjohtajan sihteeri Sirkiä Rantala-Stiina ja toimistosihteerinä Kirsi Lahtinen. Ja poissaolijoista tosiaan Laukkasen Anne hallintojohtaja ja Markku Valkamo sivistysjohtaja. Todetaan kokouslaillisesti kokoon kutsutuksi ja päätösvaltaisiksi. Mennään pykälään 2. Pöytäkirjan tarkastajat ja pöytäkirjan tarkastajaksi ehdotus. Kai Pulla ja Jani Turpeinen. Sopiiko? Ja pöytäkirjan tarkastajaksi valittu Sari Pulla ja Jani Turpeinen. Mennään pykälään 3. Hallintosäännön päivittäminen voimaan 1.1.2023 hyvinvointijaoston jäsenten lukumäärä. Ja täällä on kaupunginhallituksen ehdotus. Valkeakosken kaupunginhallintosääntö, sen liitetiedostosta hallintosääntö 1.1.2023 lukien kohta hyvinvointijaoston jäsenten lukumäärä käsitellään uudelleen hallintolain 50 pykälän mukaisesti ja pohjaehdotus valtuustolle on 9 jäsentä. Avaan keskustelun. Pekka Järvinen. Arvoisa puheenjohtaja, esitän, että hyvinvointijaoston jäsenmäärä olisi 9 jäsentä. Ei kun anteeksi, 11 jäsentä. Mikko Nurmo. Kiitoksia, arvoisa puheenjohtaja. Meillä oli 23.8.2021 tämän valtuuston ensimmäinen kokous ja siinä valittiin sosiaali- ja terveyslautakuntaan 11 jäsentä. 1.8.2021 alkavalle toimikaudelle, siis koko valtuustokaudelle, ei vain vuoden 2022 loppuun asti. Ja mielestäni tämän päätöksen mukaan oltaisiin voitu elää ja sosiaali- ja terveyslautakunta olisi voinut toimia valtuustokauden loppuun asti ja HV-alueen aloituksen jälkeen kokoontunut, jos ja kun tarvetta olisi ollut. Aikanaanhan Valkeakoskelta lopetettiin sivistyslautakunta ja liikunta- ja nuorisolautakunta ja tuolloin päätettiin kasvattaa jäljelle jääneiden lautakuntien paikkamäärää 11. Mitään lisäarvoa se ei tuo lautakuntien tai hallituksen toimintaa, mutta se oli poliittinen ratkaisu, ettei luottamuspaikat putoa niin radikaalisti. Myös sosiaali- ja terveyslautakuntaa siis valittiin 1,5 vuotta sitten 11 jäsentä ja olisi aika tökeröä nyt pullauttaa sieltä 2 jäsentä ulos tästä uudesta korvaavasta hyvinvointijaostosta. Eli paikkamäärä siinä pitää olla tämä sama 11, niin kuin Pekka Järvinen juuri esitti. Eri keskustelu sitten käytäneen siitä, voidaanko ensi kaudella palata 9 jäsenisiin lautakuntiin ja hallituksiin ja hyvinvointijaostoon
Tarkastuslautakunta käsittääkseni pärjää oikein hyvin nytkin 9 jäsennellä ja rakennuslautakunta vain 7. Kaupunkihallituksen pöydän ympärillä on nyt 18 henkeä, eli sellaisen kompaktin valtuuston jäsenmäärän verran, ja kannatan Pekka Järvisen tekemää muutosesitystä. Kiitos. Veera Kiretti. Kiitos puheenjohtaja. Se työryhmä, joka tätä hallintosääntöä silloin bentsas ja vankras, mikä sitten melkein kokonaansa sitten hyväksyttiin jo, niin sen työryhmän esitys on 9 jäsentä. Olen edelleen sitä mieltä, että se 9 jäsentä esitän, että, tai siis toivon, että pysytään niin kuin esityslistan ehdotuksen mukaisesti. Se, että nyt ei olla sotelasta pitää päästä irti, niin kamalaa kuin se meille kaikille onkin, niin ne on nyt siellä muualla, ne ei ole meillä. Tässä ollaan perustamassa uutta jaostoa, jonka nimenomaan tehtävä pitäisi olla meidän strategisten painopisteiden seuranta ja niiden huomioon ottaminen. 9 henkeä on siinäkin mielessä mun mielestä parempi, että aina on helpompi lisätä, kun vähentää jo olemassa olevasta porukasta. Ja se, että sotela siirtyy suoraan täksi jaostoksi, niin se ei kai nyt ole tässä se pointti, vaan se, että sinne voi kuka nimetä ketä tahansa, ja tämä jaosto on uusi, eikä ole lautakunta, joten senkin mielestä voitaisiin nyt aloittaa 9, ja sitten arvioida tämä ylipäätään, kun jaosto on toimivuus, ja tarvitaanko sitä jatkossa, ja vastaako se siihen tarpeeseen, mikä tämä meidän työryhmä on sille jaostolle esittänyt. Kiitos. Minna Hölttä. Kiitos puheenjohtaja. Olen tässä Veera Kiretin kanssa täysin samoilla linjoilla. Sosiaali- ja terveyspalvelut siirtyi hyvinvointialueille. Se tiedettiin kaikki. Ollaan tiedetty jo vuosikaudet, että näin tulee tapahtumaan. Meillä on ollut sotela, joka on pyörittänyt niitä tiettyjä juttuja, mitkä on siirtyneet eteenpäin. Mä en näe mitään järkeä sementoida niitä samoja systeemejä nyt vielä yhä edelleen, etenkin kun tiedetään, että kunnan taloudessa on varmasti haasteita. Ja mun mielestä niin kun ongelma on se, että jos me lähtökohtaisesti lähdetään vaan tavallaan haalimaan paikkoja niiden paikkojen takia, niin se ei palvele enää ketään. Alun perin tosiaan, kun siinä ryhmässä oltiin ja keskusteltiin tämän jaoston perustamisesta, niin sille jaostolle tuli myös hyvin paljon muita, niin kuin tavallaan vähän laajempia tehtäviä. Ajateltiin, että se toimisi tällaisena strategisena elimenä eikä niinkään lautakuntana. Nyt jos me suoraan sementoidaan se sotella jatkamaan, niin mä en usko, että tulee tapahtumaan sellaista ihmettä, että se suurestikaan jäsenmäärä siitä muuttuisi. Sen takia mä pitäisin järkevänä pitää tämä pohjaehdotus 9, tarkastella tässä tämän loppukauden aikana, millä tavalla tämä toimii ja mitä lisäarvoa tämä jaosto meille tuo, ja sitten tehdä sen mukaan päätökset, ja tarvittaessa sitten vaikka kasvattaa sitä, jos se niikseen tulee, mutta tosiaan niin se on aina helpompi tehdä kuin se, että me ruvetaan sitten siinä vaiheessa siitä karsimaan, jos se on kerran jo sementoitu. Valitettavasti kunnissa nämä hommat yleensä menee niin, että kun joku on kerran tehty näin, niin sitten se on aina tehty näin, ja siitä pidetään kynsihampain kiinni. Kiitos. Mikko Nurmo. Puheenjohtaja, ihan hyvä puheenvuoro Höltältä. Mä oon ihan samaa mieltä, että se täytyy tarkastella sitä jäsenmäärää, mutta ei näin kesken kauden, kun tässä nyt tuli tällainen, että HV-alue aloitti ja tuli muutoksia, että nämä täytyy niin kuin aina nämä jäsenmäärät päättää ennen vaaleja ja ottaa sitten uuden vaalikauden alusta ne uudet jäsenmäärät. Mä oon ihan samaa mieltä, että se 11 ei välttämättä tuo mitään lisäarvoa, mutta näitä ei ruveta niin kuin mulaan kesken vaalikauden, vaan aina se tehdään hallintosääntöön ennen vaaleja, ettei ruveta kikkailemaan sitten vaalien jälkeen, ja sillä sitten mennään, mitä sinne on laitettu, ja valitaan uudet henkilöt vaalien kautta, mutta ei näin kesken kauden. Kiitoksia. Ei enempää puheenvuoropyyntöjä, päätän keskustelun, ja tässä on selvästi semmoinen meininki, että ei yksimielisesti varmaan tulla hyväksyyn tätä Pekka Järvisen esitystä, ja eli Pekka Järvinen on Nurmon kannattamana tehnyt eriävän esityksen tuosta pohjasta, ja äänestetään asiasta, ja laitetaan listaa, ja se on jaa on sitten hallituksen esitys, ja ei on Pekka Järvisen esitys, ja sieltä valitaan sitten se, sinisestä painetaan ja
Äänestys on auki. Onko siellä Pekalla? Nyt. No niin. Ja suljetaan äänestys. Äänestyksessä on annettu 43 ääntä ja jaa-ääniä 6 kappaletta, ei-ääniä 37 ja Pekka Järvisen esitys tulee valtuuston päätökseksi. Hienostihan se meni. Ja mennään pykälään 4. Hyvinvointijaoston jäsenten vaali. Ja siellä on ehdotus, suoritetaan hyvinvointijäsenten vaali ja varajäsenten vaali kuuluvalle valtuuston toimikaudelle. Ja avaan keskustelun. Ja Pia Hännin. Kiitoksia puheenjohtaja. Esitän puheenjohtajaksi Sari Pulla, hänelle varajäsen Ramona Rautanen, jäseneksi Tuula Vallius, varajäsen Tarja Salmi, jäsen Niina Nieminen, varajäsen Eeva Kyllenbögel, jäsen Marko Itkonen, hällevara Tapio Takku. Kirjallisena vaan ne kanssa, niin mäkin me saadaan ne tähän. Joo, pystytään ne tsekkaan sitten. Joo, mä katson ne kanssa sitten. Joo. Ja Mikko Frans. No niin, nyt kuuluu uudestaan. Eli esitän varapuheenjohtajaksi Markku Alankoa ja hänelle henkilökohtainen varajäsen Jari Ookke, jäsen Ulla Konkarikoski, henkilökohtainen vara Nina Hukkila, jäsen Juha Lehtonen, henkilökohtainen vara Olli Paasio. Mikko Nurmo. Kiitoksia puheenjohtaja. Esitän jäseneksi Helena Lehtinen ja varalle Kristiina Taiminen ja jäseneksi Petri Nieminen ja varalle Jorma Hietanen. Veera Kiretti. Kiitos. Esitän jäseneksi Kai Muukkonen, varajäseneksi Harri Asikainen. Antti Selkeä. Arvoisa puheenjohtaja, KD-ryhmä esittää varsinaiseksi jäseneksi Riitta Haapalaa ja varalle Jane Pääskynkivi Kilpeläinen. Kiitoksia. Tuotko ne kirjallisena? Kiitos. Kiitos. Hyvä. Mä vielä käyn tästä läpi. Sanon nämä, niin tulee selkeästi kootusta. Ja jos nyt jotain on väärin sanon, niin voi hihkasta siihen. Eli
puheenjohtaja Sari Pulla, varalle Ramona Rautanen. Jäsen Tuula Vallius, varalle Tarja Salmi. Jäsen Niina Nieminen, varalle Eva Kyllenbögel. Jäsen Marko Itkonen, varalle Tapio Takku. Jäsen Helena Lehtinen, varalle Kristiina Taiminen. Jäsen Petri Nieminen, varalle Jorma Hietanen. Jäsen Kai Muukkonen, varalle Harri Asikainen. Jäsen Riitta Haapala, varalle Jane Pääskynkivi-Kilpeläinen. Ihan oikeinkin. Jäsen varapuheenjohtaja Markku Alanko, varalle Jari Ookke. Jäsen Ulla Konkarikoski, varalle Niina Hukkila. Jäsen Juha Lehtonen, varalle Olli Paasi. Kuulostiko oikealta? Ja valtuuston päätökseksi tulee näiden jäsenten ja varajäsenten valinta. Mennään pykälään 5. Ja talousarvion muutokset 2022, talousarvio poikkeama. Ja kaupunginhallituksen ehdotus, hyväksytään seuraavat talousarvio poikkeamat, ja siellä on liitteenä sitten perässä lista, ja avaan puheen muodot, ja täällä on kirjallinen puheenvuoro, pykälä 5, Reijo Heinonen, olkaa hyvä. Johtaja, kuntalaki 110 pykälä määrää, että talousarvioon tehtävät muutokset on esiteltävä valtuustolle talousarviovuoden aikana. Varsin kohtuullinen vaatimus niiden kannalta, jotka ovat määrärahat hyväksyneet, kuulematta miten hyvin ja tehokkaasti ne on käytetty ennen loppumistaan, ja sitten joutuvat sen tosiasian eteen, että lisää tarvitaan ja paljon. Tästä määräyksestä on poikettu ja siitä on annettava selvitys toimintakertomuksessa. Selvitykseksi näissä enemmistödiktatuurin kuvioissa kelpaa tietysti se, että ei ehditty. Entisen miehen kiireet olivat myös sitä luokkaa, että hän ei ehtinyt tehdä mitään. Jää siis nähtäväksi, kenelle annettu selvitys kelpaa. Mutta sitten jäin kaipaamaan tavainomaista tuloslaskelma- ja rahoituslaskelma-osaa. Minulle voi kertoa ihan vapaasti, kuten Ryssä keisarille, miksei sitä ole, mutta osa kiinnostuneista veronmaksajista haluaisi kuulla ja nähdä selkokielellä, mikä on Valkeakosken kaupungin tulos vuonna 2022. Kuten muistatte, viides talousarvio muutos päätyi alijäämään 979 691 euroa. Ja nyt käsiteltävä poikkeama lisää sitä 1 447 065 euroa. Vuoden 2022 alijäämä on 2 426 756 euroa. Ja tässä luvussa verotulojen hieno ilmaisu, sitaateissa odotus, jäi vajaaksi 787 000 euroa, kuten tulin aikanani epäileeksi. Vuoden 2022 alkuperäinen talousarvio päätettiin ylijäämällä 114 610 euroa. Lopputulos on 22-kertaisesti huonompi. Voitko sitä kauniimmin sanoa? Kiitoksia. Tämä vain tiedoksi. Ei enempää puheenvuoropyyntöjä. Päätän keskustelun ja päätetään hyväksyä ehdotus yksimielisesti. Siirrytään pykälään 6. Aloite
Nieminen Teuvo, aurausseurantalaite, kaupunginhallituksen vastaus ja kaupunginhallituksen esitys 23.1.2023. Ehdotus merkitään tiedoksi. Avaa keskustelun Mikko Franssila. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Tietysti asiat joskus jalostuu silläkin välin, kun on hallituksessa käsitelty ja sen jälkeen vielä asiaan palattu, niin pyytäisin, että tämä pykälä palautettaisiin valmisteluun ja hallitus vielä pohtisi tätä vastausta uudestaan. Esitän siis palautusta. Esitetty palautusta siis, mikäli ei tullut kaikille korviin. Ja sitten oli puheenvuoropyyntö kirjallisena Reijo Heinonen tähän pykälään myöskin, niin annan sen nyt tähän väliin. Ole hyvä. Herra puheenjohtaja, mulla on palautuspyyntö, mutta minä luen tämän tekstin, minkä olen tähän kirjoittanut. Teuvo Nieminen on kutsuttu joulukuun 12. päivänä kokoukseen tilalleni ja hän saa täysivaltaisen valtuutetun oikeudet. Jos ei näin olisi, niin monet valtuustojen kokoukset läpi Suomen olisivat laittomia. Esimerkin vuoksi mainitsen Kittilän kunnan tunnetut valtuustokokoukset, joissa parhaimmillaan oli varavaltuutettujen enemmistö. Kuntalain tarkoittamaa valtuustoryhmän perustamisoikeutta ei pidä sotkea valtuustossa valtuutetun oikeuksilla toimivan varavaltuutetun oikeuksiin. Kun varavaltuutettu kutsutaan valtuustoon, tulee hänestä täysivaltainen valtuutettu. Ja kun hän sitten myöhemmin vetää peittoa silmilleen, on hän taas varalla ja jää odottamaan kutsua. Edellä toteamani oikeus tarkoittaa, että Teuvo voi valtuustossa tehdä valtuustoaloitteen, ja niin hän on myös tehnyt, siis valtuutettuna, ei minkään ryhmän nimissä, kuten voitte omin silmin todeta. Hallintosääntömme takaa aloiteoikeuden valtuustoryhmälle ja valtuutetulle. Luulisi vähäisen järjenkin sanovan, ettei valtuutetun tilalle astuvalla varavaltuutetulla voi olla vähäisemmät valtuudet kuin muilla salissa istuvilla valtuutetuilla, se olisi vaaraksi lailliselle päätöksenteolle. Lopuksi saivartelen hieman edellä sanotun lisäksi. Valtuustossamme on tehty aloitteita, joissa ensimmäisenä allekirjoittajana eli aloitteen tekijänä on varavaltuutettu. Varavaltuutettujen allekirjoituksia näkyy useasti, ja vaikka aloitteet on tehty ryhmän nimiin, voidaan kyseessä oleviin tapauksiin viitaten kysyä, onko kaikki mennyt paragraafien mukaisesti. Pitäisikö aloitteet hylätä, kun vääriä allekirjoittajia on, vaiko vetää heidän nimensä yli? Kun itse kysyin, niin itse myös vastaan ja saan varmasti oikean vastauksen. Kyllä, kaikki on tapahtunut ihan oikein. Jäädään siis vähäksi aikaa harkitsemaan asiaa, ettei harkintavajeesta tulisi kaupunkimme hallinnossa tarttuvaa tautia ja palautetaan asia uudelleen valmisteltavaksi. Eli kannatan tehtyä esitystä. En minä kyllä kuullut sitä, mutta sehän ei merkitse mitään. Mä arvaan, että se on tehty. No niin, kiitoksia. Eli nyt on tehty palautusesitys. Sitä on nyt Reijo Heinonen myös kannattanut. Eli seuraava puheenvuoro pyynnöt koskee sitä. Ja Antti Selki, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, puheenvuoroni koskee juuri sitä. Eli olen samaa mieltä siitä, että tämä asia tulee uudelleen valmistella ja tässä nyt valmistelijalle on sattunut pahanlainen kömmähdys. Hän on sekoittanut, niin kuin valtuutettu Heinonen tuossa toi tarkasti julki, valtuutetun ja valtuustoryhmän eron. Ja tässä nyt oikeastaan kaikki asiat jo
tuotu näissä puheenvuoroissa esille, joten en käytä aikaani sen enempää muuta kuin totean, että virhe on tapahtunut. Olen aikaisemminkin peräänkuuluttanut, että organisaatiossa täytyisi olla juristi. Tämä taas kerran sen tuo konkreettisesti esille. Kiitoksia. Ja vielä kannatit palautuksesi. Kyllä. Kyllä. Hyvä. Pekka Järvinen. Kiitos puheenjohtaja. Kittilän kunnanvaltuuston kokouksia paikan päällä seuranneena silloin, kun tuossa Heinonen mainitsi, että siellä oli läsnä enemmistö varavaltuutettuja, niin ne on kuitenkin korkeammassa hallinto-oikeudessa todettu, että ne kokoukset ovat olleet laillisia. Pari kertaa käynyt siellä sattumalta seuraamassa niitä. Mutta ehdottomasti kannatan palautusesitystä, koska tämä asia on saanut vähän turhan suuret mittapuitteet. Ja todellakin, niin kuin Reijo Heinonen totesi, niin siinä kohtaa, kun valtuutettu astuu varavaltuutettuna saliin jonkun toisen tilalle, niin hän on samanlaiset oikeudet kuin kaikilla muillakin valtuutetuilla. Eli tämä täytyy niin oikaista tämä kömmähdys. Kiitoksia. Ei enempää puheenvuoropyyntöjä, päätän keskustelun. Ja keskustelun aikana Mikko Franssila on tehnyt palautusesityksen ja sitä on kannattaneet Reijo Heinonen, Antti Selkeä ja Pekka Järvinen. Ja voidaanko palautusesitys hyväksyä yksimielisesti? Hyvä. Palautusesitys hyväksytään yksimielisesti ja se tulee valtuuston päätökseksi. Siirrytään pykälään 7. Valtuustoaloite. Antila, Dagnaud, Ilona ynnä muut. Liityntäpysäköinnin parantaminen Valkeakoskella. Ja kaupunginhallituksen esitys 31.2023. Merkitään tiedoksi edellä esitetty teknisen lautakunnan lausunto sekä kaupunginhallituksen päätös vastauksena valtuustoaloitteeseen. Ja avaan keskustelun. Ilona, Antila, Dagnaud. No niin. Edelleen arvoisa puheenjohtaja. Ja kiitän edelleen kaupunkia kohtuullisen ripeästä valmistelusta. Ja iloitsen siitä, että nyt nettisivut pistetään kuntoon ja tästä asiasta puhutaan siellä nettisivuillakin. Hiukan haluan kuitenkin kommentoida näitä argumentteja, joita tässä vastauksessa on. Tässä esimerkiksi lukee nyt näin, että tätä ei oikeastaan kauheasti tarvitse näitä merkkejä olla, näitä liikennemerkkejä, koska paikallistuntemukseen viitaten tekninen keskus ei tunnista ongelmaa, että kuntalaiset eivät tietäisi pysäköintialueiden olemassaoloa. Että näin varmasti on, jos on esimerkiksi syntynyt Valkeakoskella ja asunut koko elämänsä täällä, niin varmaan silloin nämä parkkipaikat on kaikkien tiedossa. Mutta itse esimerkiksi olen muuttanut vasta 3 vuotta sitten tänne ja minä en ainakaan näitä kaikkia pysäköintialueita täällä ollenkaan tiedä, että pidän kyllä ihan tärkeänä sitä, että ne on myöskin viitoitettu. Toinen peruste, mikä täällä nyt sanotaan, on, että vuosien saatossa on tullut hyvin vähän yhteydenottoja tästä asiasta. Mutta se koko pointti ja pihvi tässä aloitteessa olikin nyt semmoinen, että nyt on tullut nysseliikenne tänne, nyt on bensiinihinta 2 euroa litralta ja nyt on ilmastonmuutos päällä, että nyt juuri tarvitaan tätä liityntäpysäköintiä, koska nyt täytyisi mennä sillä julkisella liikenteellä. Että nämä nyt on pieniä asioita ja olen iloinen, että tähän kiinnitetään nyt sitten huomiota. Mutta eli olen iloinen, kiitoksia. Hannu Uusikartano. Kiitos arvoisat kaikki ja kiitos valtuutettu Ilona Antila Danjolle hyvistä kommenteista. Mä menisin aloittaa tämän räväkästi, että paikkoja on tämän innoittamana, kun jossain fläppitaululla luki jotakin. Mutta kuitenkin niitä paikkoja on aika paljon. Esimerkiksi tämä linja-autoaseman seutu, joka on siinä se kriittisin, niin siinä on paitsi tällä bussitasolla ne paikat, joista ilmeisesti on kysymys. Siellähän on sen lavan alla on paikkoja ja minulla on kerrottu, että kaupunki omistaa sen alueen.
Samaten esimerkiksi tämän niin sanotun Mokkapirtin vieressä on kaupungin omistamaa pysäköintialuetta. Ja myöskin tämä niin sanottu, joku sanoi sitä Tennan parkiksi, eli tämän K-kauppaan yhdistetty pysäköintialue siinä, sekin on kaupungin aluetta. Eli paikkoja on aika kivasti minun mielestäni, ja mä oon päässyt aina sinne, kun olen halunnut. Mutta kun me katsotaan tätä jakoa vähän tarkemmin aikarajoitettujen ja rajoittamattomien välillä, niin sitä voidaan varmasti optimoida. Lisäksi laitetaan nettiin luettelo näistä paikoista, ja ajatus oli sellainen, että voitaisiin vaikka karttaan tietyllä värikoodilla merkitä nämä alueet, mitä kaupunki omistaa ja mihin voi autonsa laittaa. Eli tilanne on kohtuullinen minun mielestäni ja paranemassa toivottavasti. Kiitos. Pekka Järvinen. Kiitos puheenjohtaja. Aloitteessa on ihan hyvä vastaus sinällään. Se kertoo sen tilanteen, mikä tällä hetkellä pääosin meillä vallitsee, ja se on ihan ok. Mutta kun meidän tavoitteena on kasvattaa väkilukua, ja meidän tavoitteena on siihen, että mahdollisimman vähän liikuttaisiin omilla kulkuneuvoilla, käytettäisiin julkista liikennettä, ja kun me justiin teimme päätöksen, tai itse asiassa esitimme, annamme lausunnon nyt sen uusista alueista ynnä muusta tämmöistä, milloin vaikutusta sitten myöskin siihen liikenteeseen ja niihin hintoihin, niin kyllä tämä tämmöinen liitäntäpysäköintiasia on niin kuin tullut jäädäkseen, ja siihen on syytä paneutua ja siihen on syytä tehdä niin kuin selkeät pelisäännöt meinäkin, vaikka meillä tämä pysäköiminen ei sinällään mikään iso ongelma ole, päinvastoin. Meillä pääsee pysäköimään vielä ihan varsin hyvin, ja vielä meillä on se hyvä puoli vielä, kun kukaan ei edes sakota siitä, vaikka pysäköi väärinkin, niin, mutta me emme tietystikään voi siihen kehottaa. Ja senpä takia niin kuin ne paikat, missä on esimerkiksi aikarajoituksia niin kuin linja-autoasemalla, ja sitten siellä on myytyjä paikkoja, siellä, minkä tuo teknisen lautakunnan puheenjohtajakin viittasi, niin siellähän on myöskin sitten vakipaikkoja siellä kannen alla. Sitten on myöskin se tilanne, että ne paikat, mitkä meillä on pääsääntöisesti käytössä tuossa virastotalon edessä, niin ne on yksityisiä, se on yksityistä aluetta ja niihin meillä kaikkiin ei ole oikeutta. Siinäkin on sitten myöskin merkattuja pysäköintipaikkoja, mikä kuuluu jollekin muulle kuin kaupunkille, niin tämä kokonaisuus pitäisi kyllä niin kuin nyt teknisen keskuksen puolella ja teknisen lautakunnan puolella niin kuin katsella kaikessa rauhassa ja miettiä siihen pelisäännöt ja katsoa ne alueet, missä sitä oikeasti voidaan niin kuin harrastaa, ja että ne alueet olisi sitten myöskin merkattu riittävän selkeästi. Jossakin vaiheessa meilläkin varmaan tulee se tilanne, että meillä ruvetaan pysäköintikiekkoa käyttämään, koska tällä hetkellä sitä ei käytetä, vaikka siitä on olemassa selkeät määräykset, siitä ei kukaan rankaise, vaikka sitä ei käytä. Ja pysäköidä voi melkein mihin vaan ja kuinka pitkäksi aikaa vaan. Ja sitten kun täällä puhutaan näistä siirrettävistä autoista ja siirtokehotuksista, niin se on pitkä prosessi. Täällä on Hannakaisen, joka voi sanoa sen tarkemmin sen ajan, mutta käsittääkseni siihen menee semmoinen kuukaudesta kahteen kuukauteen, ennen kuin se todellisuus astuu niin kuin voimaan, että se auto oikeasti lähtee pois siitä väärästä ruudusta, koska siihen vaaditaan poliisiviranomaisen luvat ynnä muut kaikkeen, ennen kuin sitä voidaan lähteä siirtämään. Eli vastaus on hyvä, mutta kannattaa niin kuin olla hereillä tämän asian kanssa, koska meille tämä ei ole ongelmaa vielä, mutta ei kannata tehdä sitä ongelmaa. Minna Öltä. Kiitos puheenjohtaja. Halusin ihan lyhyesti vaan yhtyä tuohon Ilonan kommenttiin just siitä, että toki varmasti paikallisille on tuttua, mutta ihan noin niin kuin, että mä oon asunut Valkeakoskella nyt kohta 10 vuotta ja en oikeasti tiedä, mihin voisin autoni jättää, jos esimerkiksi lähden vaikka tuolta linja-autoasemalta Helsinkiin tai muuta. Että mielellään siihen voisi oikeasti käyttää vähän aikaa ja energiaa, että ne olisi löydettävissä ja että tulisi myös niitä kylttejä. Että se nyt ei voi olla mikään ihan hirvittävän iso kustannuskysymys. Kiitos. Repliikki Hannu Uusikartana. Uudessa salissa. Onhan niillä joka paikassa liikennemerkki, joka ohjaa pysäköintiä. Jos ei ole, niin silloin siihen ei ole mitään ohjausta. Niiden mukaan kun mennään, niin pitäisi pärjätä kohtuullisesti. Kiitos. Ei enempää puheenvuoropyyntöjä, päätän keskustelun ja hyväksytään ehdotus yksimielisesti. Mennään pykälään 8. Valtuustoaloite Antila, Dagno, Ilona ynnä muut. Hyvinvointikampukselle esteetön kulkureitti, kaupunginhallituksen vastaus.
Ja kaupunginhallituksen esitys merkitään tiedoksi edellä esitetty teknisen lautakunnan lausunto sekä kaupunginhallituksen päätös vastauksena valtuustoaloitteeseen. Avaan keskustelun. Ilona Antila, Dagnau. No niin, arvoisa puheenjohtaja, kiitos, että pääsin uudestaan ääneen. Tässä on tosiaan hyvin ymmärrettävää, että tämä aloite tavallaan liittyy tähän hyvinvointipuiston kehittämiseen. Ymmärrän kyllä, että se on kokonaisuus, jota täytyy tarkastella ihan kaikkia sen puolia yhtäaikaisesti. Sellainen pieni ihmetys tässä tullut, että tähän on kuitenkin tähän aloitteeseen pyydetty vanhusneuvostolta lausunto ja ollaan myöskin saatu, ja se on iloinen yllätys, että vanhusneuvostolta ollaan saatu lausunto, mutta sitten vammaisneuvostolta ei ole pyydetty lausunto, onkohan siinä lapsus vai mikä on, että sitä lausuntoa ei ole pyydetty. Sitten haluaisin tässä tehdä sellaisen sivuponnen, eli pienen ehdotuksen sen suhteen, että ennen kuin tämä hyvinvointipuisto on varsinaisesti käytössä, niin menee varmaankin useampi vuosi aikaa. Ja kun tiedämme, että hoiva-asumisessa asumisen kesto tuskin ylittää yhtä vuotta, taikka ei ainakaan kovin paljon, niin ehdotan, että kaupunki tänä vuonna investoisi esimerkiksi kolminkertaisen määrän kukkaistutuksiin tänne hoivakotialueen ympäristöön niin, että ne ihmiset, jotka siellä tällä hetkellä asuvat, saisivat jonkinlaista esteettistä elämystä tänä kesänä vielä itsellensä, ennen kuin se puisto siellä sitten aukenee muutaman vuoden kuluttua. Kiitos. Hannu Uusikartano. Kiitos. Mä en ole mikään varsinainen vastaväittäjä täällä ja odotan mielenkiinnolla tämän ideakilpailun tuloksia. Siellä saattaa löytyä hyviäkin ideoita, joita voidaan toteuttaa vähitellen. Ja tähän kukkaistutuksiin ja penkkeihin, ne on ilman muuta hyviä, mutta mä haluaisin sanoa, että siinä on nyt jo aika hyvä reitti, kun lähtee siitä Kanteleen nurkalta Kirkkotietä rantaan ja sitten Valtikalle ja sitten taas sitä, onko se nyt sitten jäätie tai jääkatu, mikä se on, niin takaisin. Siitä tulee 920 metriä matkaa, on leveätä asfaltoitua baanaa ja on järvinäköalaa, on veneitä. Nyt se on tällä hetkellä vain pulmu, mutta kyllä niitä tulee varmaan lisää, kunhan kevät etenee. Myöskin liitän tätä, näkyy tämän Valklandian juttuja siihen, ja sitten myöskin on Kirjaslammelle esteetön reitti tai kaupunkiin, että tämä lähtökohta minun mielestäni ei ole mitenkään erityisen huono, ja odotan mielenkiinnolla tosiaan, niin kuin sanoin, että mitä kaikkea alan ammattilaiset siihen keksii. Kiitos. Ei enempää puheenvuoropyyntöjä. Tekikö Ilona jonkun esityksen tuossa? Puhuitko sä ponnesta? Aha, ei niin kuin varsinainen. Ei. No niin, piti tarkistaa. Hyvä. Enpä puheenvuoropyyntöä, päätän keskustelua. Ja hyväksytään ehdotus yksimielisesti. Listan asiat on käyty nyt läpi ja meillä on sitten kaksi valtuustoaloitetta tullut. Ja ensimmäisenä valtuustoaloitteen voi esittää Anneri Kassain. Ole hyvä. Valtuustoaloite defibrillaattorien eli sydäniskurien hankinnasta. Nopean ensiavun aloitus ja sydäniskurien käyttö vakavissa sairauskohtauksissa on ensiarvoisen tärkeää. Potilaan ennusteen ja toipumisen kannalta tärkeintä on välittömästi sydänpysähdyksen toteamisen jälkeen aloitettu peruselvytys ja sydämen defibrillointi sydäniskurilla. Sydänliiton selvityksen mukaan Suomen kuntien välillä on suuria eroja sydänturvallisuuden suhteen. Sydänturvallisessa kunnassa potilaan selviäminen sydänpysähdystilanteesta on todennäköistä. Ensihoito saapuu paikalle kiireellisimmässäkin tehtävässä Suomessa noin 19 minuutissa. Se on liian pitkä aika potilaan eloonjäämisen kannalta.
defibrillointi tulisi tehdä 5 minuutin kuluessa, että selviytyminen olisi todennäköistä. Valkeakoski sijoittuu sydänturvallisuuden suhteen sijalle 264. Kaikilla 4 mittarilla, millä sydänturvallisuuden tasoa mitataan, Valkeakosken taso on alhaisin, eli heikko. Me allekirjoittaneet näemme, että kaupungin tulisi riskiperusteisesti arvioida toiminnallisissa kaupungin kokoontumispaikoissa, esim. Kaupungin teatteri ja koulujen liikuntasalit, tarve maallikkokäyttöön tarkoitettujen sydäniskurien hankkimisen osalta. Valkeakoskella kuluvana päivänä ja allekirjoittaneen lisäksi 28 allekirjoitusta. Kiitos. Avaan lähetekeskustelun. Petra Pikkanen Vainio. Kiitoksia puheenjohtaja. Tämä on erittäin hyvä ja tärkeä aloite ja muun muassa viime viikolla juuri teatterilla turvallisuuskoulutuksessa keskusteltiin siitä, että paikalla saattaa olla useampi 100 ihmistä ja sieltä muun muassa tämä laite puuttuu, niin tämä on kyllä tosi, tosi tärkeä aloite ja toivon, että tähän aika nopeasti pystyttäisiin vastaan ja laitteita saataisiin lisää kaupungin tiloihin. Ei enempää puheenvuoropyyntöjä, päätän keskustelun ja seuraavana valtuustoaloite Jukka Käkönen. Kiitos puheenjohtaja. Valtuustoaloite Korkeakankaan laskettelurinteen uudelleen avaamiseksi. Me allekirjoittaneet esitämme, että Korkeakankaan laskettelurinne avataan uudelleen laskettelukäyttöön. Tätä mahdollisuutta tulisi suunnitella kaupungin ja mahdollisen yksityisen toimijan kautta toimijoiden kanssa yhteistyössä. Korkeakankaan kokonaisuutta suunniteltaessa tulisi tämä mahdollisuus turvata ja sijoittaa rinteen muita toimintoja siten, että myös tulevat portaat sekä lasten pulkkamäki säilyvät. Laskettelumahdollisuus omassa kaupungissa lisää harrastajien määrää. Koska kulkeminen lähimpään seuraavaan laskettelupaikkaan on huomattavan aikaa vievää sekä kallista, eikä näin ollen ole kaikkien saavutettavissa. Laskettelu sopii kaiken ikäisille, mutta eritoten kaupunkimme nuoriso tarvitsee erilaisia harrastusmahdollisuuksia. Ja mikäli, kuten olemme täällä niin monesti valtuustossa nuorison pahoinvoinnista puhuneet, emmekä tee konkreettisia asioita sen eteen, ei tilanne parempaan päin tule nuorisomme suhteen muuttumaan. Alueen talviurheilukäytön laajentuessa myös jo olemassa olevan ravintolan hyödyntäminen yritystoimintaan mahdollistuisi, eikä myös tämän ympärivuotinen käyttö olisi välttämättä poissuljettu. Jukka Käkönen ja Petri Nieminen tällä päivämäärällä ja riittävä määrä allekirjoittaneet. Kiitos. Avaa lähetekeskustelu. Mikko Franssila. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Tuossa just aikaisemmissa pykälöissä käsiteltiin kaupungin taloustilannetta ja meillä on kyllä tässä tämän vuoden aikana vielä niitä vaikeitakin päätöksiä tulossa ja on aika selvä tässä vaiheessa, että me tullaan tarvitsemaan sopeuttamiskeinoja, niihin liittyy menot ja niihin liittyy tulot. Kaikki tietää, mikä tämän hetken tilanne on kotitalouksilla, niitä tuloja se käytännössä tarkoittaa verojen nostoa, jos ei me pystytä menoja leikkaamaan. Niin tässä nyt tämmöiset uudet avaukset, mä just tässä kaivoin vanhoja tilastoja ja sähköposteja, niin vaikka kuinka paljon nyt kaikki haluaa sitä Korkeakangasta, niin silloin viimeisinä vuosina, kun se oli auki, niin sinne myytiin 57 kausikorttia. Ja se käyttäjämäärä oli tosi alhainen ja se niin kuin, nyt ehkä meillä on kuitenkin tässä lähialueella on Sappeen laskettelukeskus, se pyörii yksityisesti tuossa, meidän tulisi jopa halvemmaksi järjestää sinne joka arkipäivä bussikuljetus edes takaisin, kun se, että me avataan itse oma laskettelukerinne tähän. Ja semmoinen, että tietysti se on hienoa, jos joku yrittäjä siihen haluaa lähteä, mutta semmoinen, että kaupunki kantaa riskit, niin semmoinenkaan järjestely ei kyllä ole järkevä. Toivoisin, että tietysti ne on hienoja avauksia, mutta sitten ne realiteetit kanssa, mutta valmistelun kautta sitten vastataan. Jukka Käkönen. Kiitos. Joo, nimenomaan tässä ei vielä ollut mitään laskelmia, että paljonko tämmöinen nyt tulisi sitten kustantaa. Ja eikä varmaan ollut kyllä tuosta Sappeen kuljetuksestakaan laskelmia, että mitä se tulisi kustantaa. Eikä ollut tästä kyse, että kaupunki niin kuin veisi kaiken riskin ja kaiken rahoituksen, vaan nimenomaan niin kuin
aloitteen mukaisesti lukee, että ruvettaisiin käsittelemään sitä, että pystyttäisikö sitä aukaiseen yksityisten yrittäjien kanssa. Luulisi äkkiseltään, että kokoomuksella ei ainakaan hirveästi olisi tuota yritystoimintaa vastaan. Kiitos. Pekka Järvinen. Kiitos, arvoisa puheenjohtaja. En mä usko, että meillä on kellään mitään sitä vastaan, että joku yrittäjä ottaisi siitä itselleen paikan, mutta sitä selvitettiin silloin, kun Korkeata kankaata oltiin sulkemassa, ja sen jälkeen sitä on selvitetty, ja siitä on käyty eri yrittäjien kanssa neuvotteluja, ja kukaan siihen ei ole kauheasti ollut innostunut eikä kiinnostunut, ja jos siihen yrittäjä löytyy, niin se kyllä tarkoittaa sitä, että kaupungin on tavalla tai toisella oltava siinä mukana, ja sitten siinä on sellainen tilanne, että jos Korkeakankaan rinnetoiminta siirtyisi kokonaan yksityisen puolelle, niin sitten sen kaluston ynnä muun kaiken suhteen on sitten myöskin tehtävä kyllä aika isojakin ratkaisuja, jotta se toiminta olisi sitten järkevää ja kannattavaa. Siinä on ihan vinha perä, että Korkeakankaan käyttö määrätyllä tavalla on niin kuin ympärivuotiseksi muuttunut tässä vuosien mittaan. Siellä on frisbee-golfi, mikä vetää tosi hyvin väkeä sekä kesällä että talvella. Ja talvella vähemmän, mutta kesällä erittäin paljon. Sitten siellä on tuo maastopyöräily on lisääntynyt valtavasti. Siellä olisi myöskin ratsastajat erittäin halukkaita pääsemään niin kuin kesäaikanakin siihen rinteeseen ynnä muuta tämmöistä, mutta sitten taas tulee niin kuin toinen ongelma, mikä liittyy turvallisuuteen ynnä muuhun tämmöiseen, missä sitten kaupunki on vastuussa, jos antaa niin sanotusti luvan mennä sinne hevosten kanssa. Ja sitten taas niille kuntoreitille se hevosten kanssa kulkeminen ei ehkä ihan sovellu, mutta sekin on sellainen asia, mitä pitäisi niin kuin pohtia samalla, kun se työryhmä pohtii. Tämä on pohtinut niitä Korkeakankaan ympärivuotiseen käyttöön liittyviä asioita. Mulla on ihan samalla tavalla kuin toi Mikko Franssila tuossa totesi, niin löytyy kyllä Korkeakankaalta tilastoja vuodesta 2001 lähtien muistaakseni sen kustannuksista ja joo, kaiken näköistä. Mäkin olen ollut siellä silloin ja vähän aikaisemminkin. Mutta löytyy niin kuin se kaikki, mitä siellä on ollut, kävijämäärät, kustannukset, mitkä on siitä laskettu. Ja ne saa kyllä ihan vapaasti käyttöön tähän valmisteluun, mutta ne löytyy myöskin Hanna-Kaisan purjusta ja sitten liikuntatoimesta. Ihan samat tilastot. Mutta asia on ihan hyvä ja kannatettava, mutta se, että kuka sen ottaa vastuulle, niin se on sitten mielenkiintoinen pesti. Ei enempää puheenvuoropyyntöä, päätän keskustelun ja päätetään kaupunginvaltuuston kokous kello 17.49. Hienosti meni.